Okei. Ilmasesto. Tästä tulee ihan vitun pitkä. Tästä tulee kaunista. Kukaan ei oo päässyt vielä tonne lautalle asti. Ehkä se on Tuomas nyt. Temppa. Mitä? Kyllä. Tää on ihmettä. Ja hallinnassa. Mitä ongelmaa? Ei mitään helvetti. Pysy. Ei ongelmaa. Ei mitään ongelmaa. Ei mitään ongelmaa. Mitä vittu? Mitä vittua? Ei vittu. Videolle vielä. Ei vittu. Ei vittu. Ei vittu. Eka kerta ikinä. Kyllä. Pienet sille. Isot sillä. Kyllä. On se mies. On se kova luu. Kyllä. Pentillä oli kans ihan hyvä yritys. Okei. FE kiittää ja kuittaa. Okei. Vielä viimeinen uimahyppy. No niin.